Strasbourgin täysistunnossa tällä viikolla tehty jälleen tärkeitä päätöksiä ja puhuttu sitäkin enemmän. Keskustelun aiheina ovat olleet muun muassa korruptio, Syyrian pakolaistilanne sekä lentohenkilökunnan tauot. Suomessa näkyvyyttä sai eniten päätös aloittaa kolmikantaneuvottelut tupakkadirektiivistä neuvoston ja komission kanssa. Valitettavasti parlamentti ei tupakkadirektiiviäänestyksessä pysynyt ympäristö- ja kansanterveysvaliokunnan jo kertaalleen hyväksymässä kannassa. Se olisi ollut paljon tiukempi kuin nyt hyväksytty. Ensisijaisena tarkoituksenahan oli estää teollisuutta värväämästä uusia nuoria tupakanpolttajiksi. Vastakkain olivat tupakkateollisuuden häikäilemättömät lobbarit ja vastapuolella terveysalan ammattilaiset ja tupakan kiistämättömät terveyshaitat. Yhtä kaikki, nyt saatiin sivusta seurata, kuinka tupakkateollisuus onnistui likaisella pelillään ja isolla rahalla saamaan puolelleen selkärangattomia poliitikkoja ja tutkimusetiikasta piittaamattomia tutkijoita. Parlamentti antoi komissiolle vapaat kädet hyväksyä uudet säännöt lentäjien ja lentohenkilökunnan enimmäislentoajoille. Uusilla säännöillä lisätään lentoturvallisuutta ja pyritään varmistamaan lentäjien ja lentohenkilökunnan riittävä vireystila lennon aikana. Uudesta teknologiasta huolimatta ihminen ei ole kone eikä automaatti. Täysistunnossa päätettiin uudistaa myös vesikulkuneuvojen turvallisuutta. Toimin tässä mietinnössä SD-ryhmän kannanmuodostajana. Mietintö lisää kuluttajien turvallisuutta, suojelee ympäristöä sekä parantaa eurooppalaisen venealan yrittäjien mahdollisuuksia toimia globaaleilla markkinoilla. Syyrian kriisi alkoi jo vuonna 2011 ja se on vain entisestään pahentunut. Syyrian siviilit pakenevat maastaan kiihtyvällä tahdilla. Syyrian sisällissodan julmuuksia pakoon lähteneitä syyrialaisia on rekisteröity jo yli 2 miljoonaa. Pakolaisväestöstä naisia ja lapsia on yli 75%. Mielestäni Euroopan unionin tulee jatkaa rahallista tukeaan Syyrian naapurimaihin, jotta edes välttämättömin humanitaarinen tuki tavoittaisi pakolaiset. Vaikka rahalla ei kriisiä ratkaistakaan, Euroopan portteja kolkuttaville syyrialaispakolaisille tulee osoittaa solidaarisuutta ja myös kaikki mahdollinen apu. Itsekin verisen sisällissodan vuonna 1918 kokeneena me suomalaiset tiedämme, miten hirveästä asiasta on kyse ja millaisen trauman sisällissota jättää jälkipolville. Siksi kaukaiselta tuntuvan Syyriankin asia on myös meidän vastuullamme. Tämä tältä erää Strasbourgista Mitro Repo.